On aika palauttaa sut maan pinnalle. Jotkut päätyy ostarin sillalle. Ihan turha sanoa staralle. Mä kääntän musiikin rahasta. Vuosien kokemuksella tuntuu, että heittää riimi. Turha sanoa testaa, onks sun kamerassa filmi. Mä en oo mikään tavasti ja pellei. Mua kiinnosta turha feimi. Pari vuotta oot heittänyt läppää ja oot kuin joku vitu lei. 10 vuotta, mut Suomi piittii vaan 5. Joten älä sä siiskää mulle frontaan tai upotan sut sontaan. Polarin 2-1, mun asuin paikka, sitä en vaihda. Ainoa kunnon Suomi-rappi tulee meidän kulmilta. Jotkut sanoo, et meidän läpät kuulostaa ihan liian julmilta. Mikä säkin oot selittää vitun maalaispelle? Jos mut jotain kysytään, niin sä oot täys vitun lanne. Ja jos sä jotain haluat tohon lisätä, niin moni kertoo, ettei kanne. Polarin mä edustan, sä voit lakasta mun oven edustan. Sillä aikaa, kun mä väsään uuden biitin perustan. Tosiasiantuntija voi sulle kertoa vähän taustaa. Ensimmäinen Suomi-biitti tehtiin Horaksen hiitissä. Joten älä sä selitä, että sä oot joku Suomi-lyrikan veteraani. Ne tittelit on jo jaettu, mut niistä ollaan pitkään vaiettu. Mä tuun suoraan alas ullakosta. 100 kilon massalla iskeydyn päälle 10 kilo paskalin painella. Raimo on jälleen Horaksessa kotistudiolla. Kehislussun tausta se on BID:n eikä ei tautipesäkkeen. Lisäks mulla on Suomi-rapin monopoli eikä siihen päde mikään sopupeli. Joten sitä mä yhtenäisesti siitä niinku jointtipaprut yhteen liitän. Mä niistä mun riimit sun korvaan, mutsia solvaan. Mä oon City Jänis, enkä oo ees liki mikään vähis. Enkä myöskään oo pehmo lelu, vaan pysyn kovana niinku kalu. Kaadan päälle stärpättiin, siinä oli petsi, metanoli ja muita liuottimia. Ne liuottaa sun tissutukset pois, jos ei natsaa virtsan reisilles, sitä mielelläni tehdä vois. Mayday, mayday, kuuluu ku Raimo menee ohi ja sanoo hei hei. Mä kahlaan hevosen paskas, jaan kaikki ongelmat kanssas. Mulla oli tavoitteena olla kalju 20-senä, se ei natsannu, uusi tavoite on 24-nä. Pompatkaa pykälään tähän, kun Raimo tiputtaa tän väkinäisen läpän. Tää on Suomi Rap Rap Navigatorin uraputki. Jos aliarvioit tätä mora, on kohta satsi aukossasi. Koska me ei olla flip flop eikä myöskään hip hop, vaan straightteja, meidän riimit on tip top. Jussi Vauhaa, Pirtti Raikaa, tulen käymään ja jään pidemmäksi aikaa. Miten oot digannut täällä Pohjatähden alla? Etsin relevantti aspekti valitsemalla. Perspektiivi jokseenkin koominen, lähestymistapa tuttu ja turvallinen. Itse en siihen kykene, olen hieno mies. Aina ei napise, mut yritän ihan hies. En vitsikäs tai eri juttu yritä olla. Siirrän manner laattoja talikolla. Ja hei pata, se kattilaa soimaa. Ryppään ja koisaan kerran jotakin voimaa. Tai jos se tule motivoitunut, voit olla taivarannan maalari rutinoitunut. Te tilanne katsaus, kerro mikä